jälkeen koko Rapidin yleisö nousee seisaalleen ja alkaa rytmikkäästi kannustaa omiaan. Rapid Firtel, niin tätä kutsutaan, eli Rapidin vartti. Joukkue on aika usein historian saatossa noussut takaa jo asemasta. Nyt lähtee hyvä veto ja se menee maaliin. Siinä teille on Rapidin vartti. Pallo maaliin. Nikolai Alho iskee HJK tässä kamppailussa tasoihin 2-2 lukemiin. Ja näin kotiyleisö hiljenee. Ottelu on tasan 2-2 ja HJK, Mika Lehkosuon joukkue, on kiinni Eurooppa-liigan lohkovaiheessa. Olipa mielenkiintoinen pieni yksityiskohta. Koko yleisö nousi ylös, osoitti seisaltaan, kannustustaan ja mitä siitä seuraa. Pallo Janne Ovotan selän taakse. Katsokaa mikä veto Alholta. Loistava kierteinen aivan sinne tolpan juureen ja putoaa vielä nurmeen niin, että Novotalla ei ole mitään mahdollisuuksia tässä. Loistava veto. Peli tasan 2-2 ja tämä, ystävät hyvät, tarkoittaa sitä, että jopa 3-2 lukemilla kotijoukkue 3-2 voitolla klubi menisi lohkovaiheeseen vierasmaalisäännön turvin. Eli tässä tilanteessa Rapid tarvitsee viimeisen vajaan 5